Überholen. Da. Tästä tuli mieltä. Tuo on tuolta etumbussi. Nyt tuota, mä ajattelin kuulla tästä näin My Day. Surprise. Ja tuota, näin. Mä oon nyt matkaa töihin, niin kuin joka ikinen aamu, aina. Olen matkaa töihin tähän aikaan. Ja tuota, onks toi bussi ihan oikeesti? Lopettakaa, ei ollut luoja kiitos. Maailman massiivisimmalla kiireellä kotoota. Ja tuota, nyt rynnin dösärille. Jotenkin jääks tähän sikana, tai silleen niinku, et olisi halunnut meikata enemmän, mutta jotenkin tuli aika vastaan ja ei pystynyt. Joka tarkoittaa nyt sitä, että mä en kenen laittaa huuliin mitään, mutta vähän huulikiltoa. Ja tosiaan mä kävin eilen Susannan luona, niin mun huulet on niinku ekstra juisy, niin olisi ollut kiva laittaa huulipuna tänään. Nyt mä juoksen sinne töihin, ja mä en tiedä oikein ihan varmaan vielä, mitä tänään tapahtuu. Mut sen mä tiedän, että täällä on ihan saatu kelikirjoista. No. Joten nyt lopetan ennen kuin mä tuolen niin kuin sokeuteen. Täällä meillä nyt on Elina. Mä oon jo hetken ollut töissä, mä oon yhden asiakkaan tehnyt. Ja nyt mulla tuli mieleen, että niin juu, tosiaan tänään vois kuvatakin jotain järkevää. Haluatko Elina sanoa hei? Hei. Elina on tosiaan käynyt, mulla on about puoli vuotta nytte. Suunnilleen. Jo varmaan kuin 5 kuukautta mä sanoisin. Ja tota, Elina oli ihan super raidotettu tää tukka aluksi silloin, kun se tuli ekaa kertaa mun luokse. Tää oli ihan tosi rikki tää hius. Tää oli tosi kuiva. Hapero. Ja nää pääliosat, niin kun niin oli not cute. Mut tota, me ollaan nyt Elinan kanssa siirretty käyttää värejä Elinan tukkaan kokonaan. Me ei enää käytetä niin kun vaalennusaine. Toki me tehdään voimakkailla väreillä tänne tyyviväri aina, mut se on silti pienempi paha kuin vaalennusraidat, jotka menee mahdollisesti vähän päällekkäin toisten kanssa, niin siinä sitten on näppärä kemiallinen leikkaus valmiina. Onks tää sun tukka tuntunut nyt paremmalta? No on tuntunut. Huomaa kyllä eron. Tää valo nyt jotenkin hämää täältä ylhäältä, mutta se ei tosiaan siis ole lämmin täältä päältä. Toki se ihan tyyvi, mikä me viimeksi ollaan värjätty, on aavistuksen lämpiämpi, mutta näette, tossa on valo hämää ihan super paljon. Tota, tyviä. Meillä on täällä niinku massiivisen huono valo. Tota, mä laitan tosiaan Elinalle tänään tota Bellan Coleston Perfectista 12.96 ja 12.11 sekasin about, mitäköhän mä laitoin. 12.11, 2/3 ja 1/3, 12.696. Ja 12% hapetteella, koska halutaan maksimaalinen lifti. Eli mä haluan olla niin vaalea kuin lähtee. Ja niin kylmä kuin lähtee. Olaplexi on massassa, kun mä en ole vielä tuonne sekoittanut. Mutta me ruvetaan hei sekoittelemaan väriä. Mä näytän teille sitten Elinan tukan valmiina. Jotenkin ihana loisteputkivalo taas tulee tuolta jostain. Hyi, menen toiselle puolelle. Tässä nyt näkyy aika realistinen toi väri kanssa. Se on vähän likainen se tukka, mutta se on ihan hyvä tulla likaisella tukalla kampailla, varsinkin kun mennään vähän vaaleammaksi, koska tota, se kirvelee muuten. Että älkää niin kuin pelätkö tulla kampailla likaisella tukalla, me ollaan nähty kaikki, uskokaa tai älkää. No niin, me käytiin äsken pesemässä, hyi helvetti tätä valoa ihan oikeesti. Niin kuin tältä se ei näytä, tää on niin, niin kuin huono kuva. Jotenkin niin kuin, näytän teille nyt niin kuin oikeesti niin kuin fyysisesti tämän valon vaikutuksen tähän. Katsokaa. Peitän tuon hirveän valon tuolta. Niin kuin oikeesti. Mitä? Katsokaa miten lämpimältä se näyttää. Kun siinä on niin kuin tämä valo. Katsokaa. Se on oikeesti ton värinen. Lopettakaa. Valo. Mitä teet? Mutta siellä oli olaplexit. Ja nyt ei niin kuin huomioida tätä, että se näyttää kauhean väriseltä. Peitän ton valon. Ahaa. Siellä on olaplexit. Ja tota, mä annan tällä nyt reilu aika, koska mä olin varannut niin kuin tähän koko illan kirjaimellisesti aikaa. Ja täällä ei minnekään kiire. Ja me halutaan, että hiukset on niin kuin superhyvässä kunnossa tämän jälkeen. Niin annetaan olan vaikuttaa siellä reilu tovi. No niin, me ollaan täällä nytten valmiita. Siis sun tukka näyttää oikeesti niin kuin jumalaiselta. Niin kuin oikeesti. Tää kiiltokin on niinku ihan mieletön. Ootko tyytyväinen? Olen todellakin. Niinku näette sieltä. Tyvi on nätisti siellä piilossa. Hies niinku kattokaa kuin pitkäksi tää tukka on kasvanut. Ja mä muistan kun se tuli tekaa kertaa, niin tää tukka oli oikeastaan nyrhitty niinku läjää. Tällaisissa vaaleissa aina kun tehdään väreillä, tai ihan vaaleusainallakin, niin tosi tärkeä, että käy silloin kampaajalla, kun kampaaja sanoo. Se ei ole mikään vitsi, jos mä sanon, että sun täytyy tulla 5 viikon päästä
koska jos sä et tule 5 viikon päästä, niin todennäköisesti sun tukka on aika mess sen jälkeen, kun sä tuut. Ja todennäköisesti vielä silloin me ei saa sitä väriä just sellaiseksi, kun sä sen haluut olevan. Ja tää kunto. Mä oon niin tyytyväinen. Mä näytän nyt vielä tästä ton tyveen, kun mä näytin sen sieltä sisälläkin. Toi on tosiaan niin tuju toi väri, mikä me laitettiin sinne, että toi tyvi jopa näyttää aavistuksen niin kuin kylmemmältä kuin toi muu tukka. Mut se yleensä tippuu ihan yhdessä pesussa, että sitä nyt ei kannata säikähtää. Ja sitä paitsi tää nainen lähtisi täältä oikeesti niin kuin liilallakin tukalla ja se olisi siihenkin vaan living vilä tukka. Mut joo, nyt mä en kirjoita sua enempää täällä ulkoa, koska täällä on kylmä. Siis me niinku extemporeen niinku huolettiin Anninkin tukka tässä nopeasti töitten jälkeen. Ui vau, tosi kiva sähköisyys tulee siihen sun oma. Vau. Mut Annilla on tosiaan teippipidennykset, niin me revittiin ne pois ja laitettiin uudestaan päähän. Nyt on sitten tukka taas mintissä. Ootko tyytyväinen, Anni? En. Mitä? Me lähdetään Anninkaan nyt Ikeaan, koska mä tarviin meikkipöydälle niinku uuden tuolin. Koska se mun edellinen tuoli on ratchet mess. Vähän niinku mun naama tällä hetkellä todennäköisesti. Mut nyt me siivotaan täällä paikat ja sitten me lähdetään sinne Ikeaa kohti. Noniin, ja kotiin! Jotenkin niinku kulju kiinni. Onko täällä kaikki kiinni? On täällä kaikki kiinni. Kotiin! Okei, ei. Ikeaan. Mihin kotiin sä oot menossa? Koska se ei takalukkaa oo. Niin vakuutuksesta sanotaan, että ei käy, jos joku pöllii meidän koko liikkeen tyhjäksi. No mutta, minne sä oot sen nakkikattilan tunkenut? Siis, onks tää sun auto? Aa, tiedäthän mikä se kattila oli. En hoppapo kyyti. On taas niinku istunut joku mitkät, kun mä oon täällä polvet kurkussa. Nyt mä viskaan tän kameran jonnekin niinku seinään. En Ikea po hään. Toimiiks tää masin? Upsiik! Mä en kyllä todellakaan oo niinku suostuvainen kävelemään portaita. Laiskuus kunniaan. Syy, kiire. Daimpa. Mitä sanoit? Voin olla mun naamoja ei tohon. Anni, oh my god, mitä? Etkä sä oikeesti ota niitä? Tuo myyji. Siis, ollaan nyt täällä tuolien keskellä. En nyt tiedä yhtään minkälaisen tuolin haluan oikeasti sinne mun niin kun meikkipaikalle. Istuin äsken tällaisessa, mutta en tiedä. Pitäis kun ottaa tällainen. Tää on tällainen pyörivä räjähdys. Siis mun toinen reisikä ei mahu tolla. Anni, nyt se on löytynyt. Se on tämä. Vai tällainen? Olisiko tällainen kiva? Tässä olisi renkaat. Jotenkin en nyt osannut odottaa, että tää kääntyy tälleen. Pitäisikö mun ottaa nyt tää? No siinä kuukupissa. Joo. Nauran aivan saatanasti, jos kaadut sen kanssa. Ei, kun henkilökunta antaa osto-ohjeen. En henkilökunta. Haloo! En Teemu! Lopeta, mä et laita tätä, mä oon ihan pitkän kaen näköinen. Plurraa kun naaman päivän. Joo, tää peruna plurraa kuule ihan automaattisesti kaiken.
Siis me ruvetaan nyt katsomaan American Horror Storya Teemun kanssa. En Teemu. Jälkeen kun me ollaan katsottu tää, niin me laitetaan tän oikeastaan, me ruvetaan laittaa kyllä Teemun pidennyksiä kesken tän ohjelman, koska me menee muuten ihan sika myöhään. Niin näytän Teemun tukan sit ennen ja jälkeen kohta. Mut nyt me katsotaan tää, syödään ja sit me ruvetaan hommiin. Koska Teemun tukan pitää olla huomioon mintissä, on huomioon jossain hiusmallina. Jossain I Love Me -messuilla. Siis. Ollaan nyt oltu Teemun kanssa tässä niin kun kotona hetki, mutta nyt ajattelin nyt vilauttaa nopeasti, mitä ostin. Muutamat pyyhkeet Ikeasta, Teemu varasti yhden. Sit ostin lakanoita. Näitä nyt on varmaan joka ikisellä tässä maassa, näitä kyseisiä lakanoita. Näitä niinku takapuolta. Näitä lakanoita. Näitä on varmaan kaikilla. Ja sit ostin alulakanan. Ja sitten... Lopettaa. Tässä on toi tuoli, jonka me voitais niinku Teemun kanssa koota niinku nyt. Siinä hän nyt on. Hän on meikkipöydän uusi tuoli. Jotenkin miksi on tolleen rytyyssä tuolta? Lopeta. This insult. Ei käy. Hän on siinä. Hän on meikkipöydän tuoli. Teemu, jalkasi näkyvät. Hän oli erittäin mukava istua. Näytti sen siellä Ikeassa. Nyt se on siinä. Tadaa! Valmis. No niin, siinä on Teemun hiukset ennen. Nyt me laitetaan sinne noi teppipidennykset. Me laitetaan Teemulle Belongin Pro -hiusta. Mä muistaakseni Snapissa joskus höpötin siitä jonkun verran. Mut sen idea on se, että sä valitset itse vaaleusasteen, millä sä pidennyksen haluat olevan. Ja sit sä värjäät siihen sen sävyn, minkä sä siihen haluat. Eli Teemun tapauksessa meillä on V9 ja V8 pohjina. Me värjättiin eilen vähän tai oikeastaan sävytettiin niitä V9 vähän kylmemmäksi ja sitten me värjättiin se V8 vähän tuhkasemmaksi kanssa. Tosiaan tässä on Teemun tukka. Tässä kunnossa tää on nyt viime tuhennuksen jäljiltä. Eli ihan tismalleen samassa kunnossa kuin tää oli ennen mitään. Meillä on Teemun tukka valmiina. Tää pidennys on ehkä ihan nadisti vähän lämpimämpi vielä, mutta se lähtee ihan muutamalla hopeasamppoa pesulla. Teemu kuitenkin käyttää hopeasamppoa tonne omaan tukkaan, sen takia se oma tukka on noin viileä täältä päältä. Nämä pidennykset ei ihan niin viileät vielä ole, mutta samalla ne oli viimeksi ja tosi hyvin hän ne blendas sinne sitten vähän ajan kuluttuu, vai mitä Teemu? Kyllä. Jotenkin joudun menee ihan kilometritolkulla kauemmas, kun näistä tuli niin pitkät. Mut siinä on nyt Teemun tukka valmiina. Mä en tiedä, mitä mä nyt tässä teen. No kattokaa, miten hyvin se, hyvä sä heltat persettä, kun mä sanon, että heilutan niinku hiuksia. Ok. Mut niin kattokaa, miten hyvin se blendaa. Se pidennys. Siihen ei tuu mitään selvää rajaa, vaikka sitä vähän heilauttaa sitä tukkaa. Tuossa tuli ihan sika hyvän näköinen. Mä oon ihan sika tyytyväinen itse. Toi väri ehkä vähän hämää vielä, kun se on just laitettu. Teemu on pessy hopealauta kuitenkin aika pitkän tovin. Mut joo, tällainen tukka tuli Teemulle. Me ehkä vähän villiin nyt. Teemullehan piti tulla alun perin siis tuuhennokset nyt tänään. Oletko tyytyväinen, Teemu? Oon tosi tyytyväinen. Siis toi leikkaus on kanssa tosi hyvä. Living. Ota vielä eteen, niin ihmiset näkee miltä näyttää edestä. Vaikka se on niin tosi tärkeetä, kun sä oot noin hyvän näköinen tänään. Aikaisemmin koitettiin niitä klipsejä mun päähän ja mä näytin todella jotenkin miehiseltä. Ja niin kuin nyt me näyttäisiin aina tytöltä. Joo, ja nythän on pidennykset on suoraan laitettu paketista. Ne on värjätty, sävytetty Teemun tukalle sopivaksi. Muutama hopea samppu-opisua vajaa valmis. Mutta otetaan se huomioon, että ne on vielä supersileet siitä, että Teemulla on aika karhea hiuslaatu luonnostaan. Kun olette laittaneet tänne, niin olisi uskonut, että nyt laitetaankin näin pitkä, mutta... Niin, ja kun tuossa aina lyhyemmäksi, niin miksi ei jättää pitkäksi alussa? Sitten jos rupeaa tuntua siltä, että ihan niin kuin anti-living, niin... Sitten mä voin olla halle kuin näin! No niin, nyt lähdetään ennukkeen. Onko mä sen nukkeen? Ennukkeen! Mulla on meikiltäkin vielä naamassa. Ennukke, punukke, nukke. Rilliraita. Mut hei, nyt tämä päivä on pulkas. Mä haluan nukkumaan. Mä menen pesemään meikit, koska mulla on vielä meikit naamassa. Mä en tiedä minkä takia. Ja sitten mä painelen nukkumaan. Toivottavasti siitä tykkäsit tästä maideista. Yritän nyt saada itteni näyttää jotenkin kivalta sillä, että tukka on tällä levällä. Mut sit mä vaan tuun siihen tulokseen, kun rillit on tuolla jossain katossa, niin kuin näin mennyt täältä. Mut niin! Jos tykkäsit tästä maideista ja Teemun hulmuavasta tukasta, niin käy pistää alhaalta peukku. Ja jos haluat nähdä useammin pyörimistä palloilua, niin tilaa mun kanava. Me nähdään ensi videossa. Tää olisi nyt tältä kertaa tässä. Joten...